viemään sut YouTuben ihmeellisen maailmaan. Mun mielestä tässä viime aikoina nyt on ollut tämmönen hirveä YouTube-buumi. Sen aloitti tietenkin Sara Marie Fangström, vai mikä hänen nimensä nyt olikaan. Eli Smokehontas, tyttö, joka puhuu kielillä ja nythän täällä ollaan kovaa vauhtia viemässä Amerikan Yhdysvaltoihin. Tässä on heitetty semmosia pieniä arvioita siitä, mitä Smokehontas voi kuukaudessa tienaa. No jo 50 tonnista ylöspäin. Okei. Eli nyt tuntuu siltä, että siellä olisi ikään kuin löysää rahaa tuo YouTubessa. Että sä et tee mitään muuta kuin vaan oikeasti katselukertoja. No mikä porukkaa sitten kiinnostaa? No totta kai tämmöiset kotilahjakkuudet, että sä saat tehdä jotain sellaista, mitä joku muu ei osaa. Joo. Mutta kyllähän ne on niin, että kautta aikojen historiaa ihmiset on rakastanut hyviä tarinankertoja. No se on se. Näin, Eino Leinosta lähti. Hyviä tarinankertoja. Lönnruutit ja muut. Niin. No mutta tilannehan on nyt sellainen, että nämä nykypäivän tarinankertojat, niin näähän on nyt sitten löytänyt tuon YouTubeen ja siellä sitten jengi kertoo erinäisiä tarinoita. Siellä on osa kertoo tarinoita jostain ryyppyretkistä ja tällaista, mutta no, nyt mä oon kuitenkin niinku intoutunut siitä, mä oon löytänyt tämmöisen pottukoiran, joka kertoo täällä näitä tarinoita hänen panoreissuistaan. Ja no hei. Ja se mikä mua tietenkin niin kuin aina kautta aikojen historiassa, niin mua on lämmittänyt niin kuin tarinankerros. Jos siinä sattumalta on murre mukana. Ja jos se on vielä Savon murre. Sen parempaa. Sanotaan näin, että se tarinakin voi olla oikeasti, se voi olla vähän huonompi. Mutta lähdetäänkö kuuntelemaan ihan hetken aikaa. Sulla on pieni näyte meille. Mulla on pieni näyte täällä näin meille. Pottukoira kertoo täällä näin. Mutta tietenkään koko tarinaa, kun tarina on 7,5 minuuttia pitkä, mutta Pottukoira on nyt tätä tarinaa käyty kuuntelemaan yli 12 000 kertaa. Mutta kuunnellaan me tässä näin pieni siivu siitä. Ja tuli sitten käymme ja parit oluet otettiin siinä ja sitten ruvettiin siinä jossain vaiheessa niin vähän sukupuoliyhdyntä ja Ei siinä alussa mitään, heitettiin vaatteet ja siinä ei vielä ollut mitään ongelmata ja sitten minä tempasin sen tuohon, että ruppeen takkoon päin sitä painamaan ja siinä on ollut ensimmäinen niin havainto, minä havasin, että A, nyt haisee paska ja B, mistä se tullut se paska hajoaa. Ja sitten minä katsoin tarkemmin, en minä siinä kahtanut, kun minä tuikkasin munan sisään, että sehän mennään sinne yleensä ajattelin, että tarvitsisi sitä reikkiä ehtiä ennen. Katsoin sitten tarkemmin alaspäin, niin sehän oli perkele, niin kuule koko persen reikä on kuule paskassa, se ei kuule ei. Tämmönen tarina. Painaa tämmösiä. Mä en oo kerinyt kuunnella vielä ihan loppuun, mutta kyllähän niin kuin tossa noin, niin sä huomaat, että mä ikään kuin lähdin saman tien seikkailuun mukaan. Jos sä lähdit seikkailuun mukaan ja kyllä sä oot ihan oikeasti tuossa murteessa, niin sehän jo kaptivoi sut kuuntelemaan. Mutta siis mä katsoin Iisalmen Sanomista löysin, kun pisti Pottukoira nimeen, niin hän on siis touhunut jo jonkun aikaa. Okei. Ja ollut loppuvuodesta jo ihan Suomen top 50 videoblokkaajan joukossa. Ja hän on ladannut yli 300 videoa sinne nettiin ja yli 500 000 katselukertaa oli jo tuossa loppuvuodesta ne Iisalmen mukaan ja Iisalmen Sanomien mukaan. Ja vähän ollut 30 kaveri. Voiko lopettaa päivätyöt jo? No, sanotaan näin, että ei välttämättä ihan vielä kannata. Mietin, että jos Smokehonta, sillä oli kuitenkin, niin kuin, mitä hän oli, 7 miljoonaa. Nyt hänellä taisi olla jo 11 miljoonaa. Niin. Joo, mä luulen, että tuohon ihan muutaman tarinan vielä kun painaa, mutta hän on kuitenkin mellastanut siellä jonkun aikaa, että hän on selkeästi, siellä on nyt paljon kuuntelijoita, jotka on varmaan tällainen meille, että no toi nyt ollut, että ette tehdä. Mutta toisaalta mäkin kuulen tästä ekaa kertaa nyt, kun sä sanoit. Mutta mä huomaan, että Pottukoiralla on selkeä ongelma. Mun pitäisi ryhtyä hänen managerikseen. Meinaan Pottukoiralla on ihan sekavaa nämä jutut. Että täällä on niinku vähän niinku joka eri suuntaan. Niin täällä on välillä tehty totta kai Coca-Cola Mentos juttu. Sitten kerrotaan välillä vähän panotarinaa. Sitten kerrotaan vähän mitä naapurustossa on tapahtunut. Ja vähän liian rosonen mun maku. Niin, mä tykkäisin niinku ihan tämmönen niinku. Ensinnäkin nyt laitetaan niinku Pottukoira istumaan, tiedätkö, se on se kunnon nojatuoliin, siihen kuule lasi viskiä ja sitten sellaisessa mukavassa himmeessä kynttilän valossa taustamusiikin säästämänä, niin sitten takka tuli? Takka voi ihan hyvin loimuta siinä niin, ja sitten siihen päälle näitä tarinoita erinäisistä rakastelukerroista Savon murteella, niin ai että mä voin kertoa, että Pottukoira lähti semmoiseen nousuun tuolla YouTubessa, että siinä kuule Smokehontas olisi seuraavaksi kontilla edessä. Radio Suomi Pop.